hyvinvointi on sillä lailla, että ihmisen pitää uskoa itseensä. Perhesuhteet on hyvin tärkeät. Se terveys, se on tälle ikäihmisille, se on ensimmäinen ehto. Turvallinen asunto. On tarpeeksi eläketuloja ja menot on sen verran pienet, että kyllä niillä nyt suunnilleen pärjää. Mielenrauha. Käydä vähän vesijumpassa ja vähän jumpassa ja tanhuumassa. Kaikkia niitä vastoinkäymisiä ja murheita jatkuvasti mielessä. Että unohtaa ne. Elämässä pitää olla sitä menoa. Niin, kyllähän pilkkimisessä mieli lepää, se on ihan selvä. Tämmöinen kuntoilupäivistä parhaimpia on varmaan nämä kalastusmatkat. Kesällä tietysti mökillä tulee sitä tehtyä, mutta varsinkin talvella pilkillä, niin pilkkireissut on minusta hyvät. Siellä tulee nautittua raikkaasta ilmasta ja saa kuntoilua ja nauttii siitä. On kyllä hyvä, että on harrastuksia, ettei jää istumaan eikä jää makaamaan, vaan lähtee todella harrastamaan ja lukemaan ja tekemään jotain. Ja ennen kaikkea se liikkuminen, minä pitäisin sitä hirveän tärkeänä, mutta kun mä itse pysty sitä. Mutta sen verran kun pystyy aina, niin liikkua. No liikkuminen nyt on ensinnäkin se on rollaattorilla tai sitten sauvakävelyllä jonkun verran, mutta ennen kaikkea kesällä, talvella liikkuminen on miltei mahdotonta. Että se on. Me ollaan monta kertaa joutu paraamaan takaisin, kun ei ole päästy seurakuntaan. Kun ihminen kaipaa sitä, että hän pääsisi liikkumaan. Ja kun mulla on tämä liikkuminen huonompaa, niin se on tuo netti sellainen. Siellä tapaa niitä ihmisiä ja kohtalotovereita ja muita ystäviä sitten. Ja minä ensin ajattelin vaan, että mä luen siellä lääkkeistä ja matkailen vähän siellä ja katson jotain saarnoja, kuuntelen siellä ja kuuntelen musiikkia. Mutta sitten kuitenkin minä sain sen idean, että mun pitää mennä Facebookiin. Ja se onkin ihmeellinen maailma tuo Facebook. Siellä on ystäviä ja siellä on kaikenlaista. Joo, nyt me ollaan asuttu Vantaalla noin 47 vuotta ja kyllä minun mielestä Vantaalla on ollut ihan hyvä asua. Mä olen ollut eläkkeellä jo pitkästi yli 15 vuotta ja ihan hyvin on mennyt. Terveys on kohtalaisen hyvä ollut ihan kaiken aikaa, että minulla ei ollut niin kuin isompia sairauksia mitään ja näin, kun ajatellaan, että kohta 80 lähestyy, niin minä en ole tällä hetkelläkään minkään lääkityksen varassa, vaan mä ihan pelkästään syön kunnolla. 2 aivoinfarktia ja 2 sydäninfarktia. Ja mulla kun on ollut iso perhe, kun mulla on ollut 6 lasta ja ne sairaudet on kyllä hankaloittanut aika paljon sitä elämää ja hankaloittaa vieläkin. On totta kai, kyllähän se vaikuttaa ennen kaikkea tupakan polttoon on ollut se, mikä on josta on omalla tavallaan sitten saanut kärsiä. Osittain siitä johtuen sitten on myöskin tämä astma. Tämä asunto on Oton omistama osake. Ja me asutaan tässä, minä olen hänellä vuokralla. Pannaan kaikki vihti. Taloudellinen puoli on tietysti erittäin tärkeä toimeentulon kannalta. Jos
rahaa ei ole ruokaa eikä asuntoa, niin kyllä se on varmaan aika tavalla rasittavaa. Viime vuosi takaperin en oikeastaan kuvitellutkaan, että minä ajattelen, että minä uuteen avioon enää menen, mutta tässä sattui vaan sitten semmoinen tilanne elokuussa, että tuli vielä hullaannuttua. Toisen ihmisen lähellä olo, niin se on kaiken A ja O, että se merkitsee oikeastaan, voi sanoa, ihan kaiken tärkeintä, mitä tässä ylipäätään on. Että kun ne noita rahoja ja päättää ja tekee noita lakeja ja muuttaa, niin että se olisi niin kuin ihmisystävällistä enempi ja semmoista ideoita antavaa ja luovaa. Tämmöistä me ajatellut, mutta se on vaan ajatusta. Jokainen tulee jossain vaiheessa siihen ikään ja semmoiseen kuntoon, ettei voi enää omalla autolla ajella, niin silloin olisi tärkeämpi, että pääsisi näillä julkisilla kulkuneuvoilla liikkumaan. En mä tiedä, meillä tehdään siihen ihan portille ladut ja se pääsee hiihtämään Seutulaan päin ihan kunnolla. Että kyllä mä oon tyytyväinen ollut näihin palveluihin. Kokoontumistiloja. Julkinen terveysasema, niin kyllä sinne välillä kun sinne menee, niin se väen paljon. Ja sitten ensin pitää mennä kipusiskolle, joka kysyy mikä sua vaivaa. Sitten se sanoo, että sitten sä menet lääkärille. Se on taas 2 tuntia. 2 tuntia. Että tämmöistä ohjaustietoa tarvitsisi paljon enemmän, mitä on nimenomaan ikäihmisille. Että niin kuin jos puhutaan liikunnastakin, ikäihmisliikunnasta, niin sehän on eri asia kuin jollakin 40-vuotiaalla ja 30-vuotiaalla. Että kyllä se askel lyhenee täällä 70 korvissa. Senkin taksisetelin voisi, ettei sitä tarvitsisi joka vuosi käydä kerjäämässä uudestaan. Että se on esteenä mun kotona asumisen, että kaupunkin aura tukki mun kotitieni. Iäkkäiden ihmisille päiväsaikaan, kesäaikaankin, meillä on puistoja ja muuta täällä, niin sinne vähän liikuntaa. Että on jotakin seuraa, että ei joudu jäämään yksin sinne asunnon nurkkaan. Jos sä oot sairas, niin sun on pakko mennä jonnekin muualle. Tai kerkeet kuolla ennen kuin pääset. Tämä pää on meidän tietokone. Mun täytyy sitä pitää kunnossa, että pystyy yksin olemaan, kun mä oon ollut yksinäni 18 vuotta. Ei antaa sille surulle ja masennukselle niin paljon tilaa, vaan pitää taistella ja uskoa, että minä pystyn ja minä osaan.